Tällä videolla tehdään kahta erilaista hapankaalia ja sen lisäksi mä haluan puhua myös porkkanoiden ja papujen hapattamisesta. Moikka. Syksyn kauneimmat päivät alkaa olla jo takanapäin ja tänään on niin sateista, että mä ajattelin, että olisi hyvä hetki tehdä tuolla sisällä hapankaalia. Mä teen hapankaalia joka vuosi. Se ei riitä koko vuodeksi eikä se ole se tarkoituskaan. Yleensä mä ajattelin, että kiva, jos talvikuukausille sitä riittää. Hapata myös muita juttuja. Aion niistäkin teille pari sanaa sanoa. Yleensä yritän ottaa aina vähintäänkin lokakuulle näiden hapatushommien kanssa, koska mä haluan, että mun kellari on kunnolla viilentynyt. Ja esimerkiksi syyskuussa se on yleensä vielä liian lämmin. Mulla ei ole tilaa säilyttää noita hapankaaleja jääkaapissa, niin sen takia on tosi tärkeää, että toi maakellari on kunnolla viilentynyt. Kaalisato oli tänä vuonna hyvä, mutta kaiken maailman öttiäiset söi sen. Eli mä jouduin hakemaan kaupasta vähän lisäkaalia. Mutta silti nämä hapatushommat on hyvä mahis käyttää viimeisetkin kasvikset tuolta kasvimaalta. Ja no, katsotaan mitä sieltä löytyy. Mä oon siis tekemässä kahta erilaista hapankaalia. Ja ensimmäinen askel on tämän kaiken valkokaalin pilkkominen. Mä aion jakaa sen jo tässä vaiheessa kahteen eri astiaan, että mä saan sitten maustettua ne kaalit eri lailla. Pieni opetushetki. Tältä näyttää siis ilman myrkkyjä ja muuta kasvotettu kaali, jota on kaiken maailman etanat ja öttiäiset päässyt nakertamaan ja vielä pakkarinkin puremaan. Ja sitten tältä näyttää kaupan ei-luomu kaali. Toki tästäkin on ehkä päällimmäiset lehdet poistettu, mutta onhan nämä kaupan kaalit vähän eri maailmasta. Ja se, että mun kaalit näyttää tältä, ei tarkoita se, että nämä olisivat jotenkin vaarallisia tai huonoja. Näistä pitää vaan pestä nuo kaikki liat pois ja poistaa huonot osat ja ylimääräiset etanat, niin nämä on aivan syötäviä. Mun mielestä ei ole siis kauhean rikos ostaa kasviksia myös kaupasta. Mä ajattelen, että tämmöisessä opetteluvaiheessa onkin tosi hyvä, kun treenailee ja testailee kaikkia reseptejä, että mikä on vaikka sopiva määrä kaalia just omalle taloudelle sitten kasvattaa myöhemmin. Lämmin kannustus siis ostovihannesten käyttämiseen, jos ei se tullut jo selväksi. Fanta. Piti vaihtaa astiat vähän suuremmiksi. Tämä kaalin määrä aina yllättää tässä vaiheessa. Ja sitten se yllättää taas sitten toisen kerran siinä vaiheessa, kun suola on lisätty ja kaikki nesteet lähtee. Lupaan, tästä ei tule mitään ihan järkyttävää määrää sitten lopulta. Ja nyt mä lähden maustamaan näitä mun hapankaaleja. Tähän toiseen tulee omenoita, inkivääriä ja sitten chiliä. Ja toisesta tulee tämmönen, mitä mä mun blogissa kutsuin sadonkorjuuhapatteeksi. Siinä on idea oikeastaan vaan se, että kaikki kasvimaalta mukaan. Ja tärkeintä on vaan, että puolet
puolettoista koko määrästä olisi kaalia. Ja sitten puolet voi olla mitä vaan. Tai siis voi olla vähemmänkin muita kasviksia, mutta kunhan se puolet olisi sitten kaalia, niin se varmasti se hapattaminen lähtee hyvin liikkeelle. Mulla on nyt tänä vuonna vähän ankeasti näitä, mutta porkkanaa, valkosipulia, sitten mulla on vähän kiehautettuja punajuuria ja lehtikaalia mulla on yleensä hirveästi, mutta tänä vuonna sitäkin on aika vähän jäljellä. Mutta voisi käyttää mitä tahansa, kyssä kaalia, kesäkurpitsaa, mitä tahansa on saatavilla. Ekana vuonna mä tein silleen, että toi punajuuri oli raakaa, mutta sitten mulle vinkattiin, että siinä on ilmeisesti ruokamyrkytyksen riski, jos käyttää raakaa punajuurta. Mulle ei tullut silloin mitään oireita, mä ajattelin tänä vuonna mennä vähän, tehdä varman päälle ja kiehautin nämä punajuuret. Sitten mä pilkon ne tonne sekaan. Tulee tosi nätipäristä, toivottavasti sitten tuosta hapankaalista. Ja tärkeintä tässä olisi nyt se, että on punninnut nämä. Mä teen jo innostuksissani äsken itsekin virheen ja sen takia täällä on kaalia pitkin lattiaa, kun jouduin näitä tässä laittaa astiasta toiseen moneen kertaan. Mutta siis keittiövaalla punnitaan, että paljonko tätä kasvista on, koska se määrää sitten suolan määrän. Ja jos siinä menee kauheasti pieleen, se kaali voi epäonnistua, se ei hapatu, voi lähteä kasvattaa hometta, tai sitten sit tulee vaan mautonta tai liian suolasta. Eli punnitseminen on tosi tärkeää. Täällä on nyt nämä kaksi hapankaalia valmiina odottamassa sekoitusta. Tässä on päällä lisätty suola. Näistä määristä sen verran, että mä kirjoitan tarkemmat tiedot mun blogiin ja tämän videon kuvaukseen, mutta tässä nyt on hyvin summittaisesti molemmissa 5 kiloa kaalia ja sitten 1 kilo kaikkea muuta. Ja suolaa yritin laittaa semmoisen 80 grammaa. Mulla on vähän paha tapa pelata varman päälle ja laittaa vähän mieluummin liikaa suolaa kuin liian vähän. Ja sitten joskus onkin tullut vähän suolasia näistä hapatteista, mutta eipä ole sitten toisaalta homehtunut kauhean usein. Et siinä on sitten se etu, jos laittaa sitä suolaa reilummin. Nyt mä teen silleen, että mä sekoitan nopeasti ton suolan vaan tonne jotenkuten tonne kaalin sekaan. Ja sit mä annan näitten olla jonkun aikaa. Joskus puoli tuntia riittää, joskus mä annan olla vähän pidempään. Koska nyt jos näitä lähtee nuijimaan, eikä se suolaa ehtinyt vielä tehdä sitä työtä, niin saa nuijia aika pitkään. Mutta mä oon huomannut, että jos niinku antaa sen suolan rauhassa olla tuolla, niin pääsee itse vähän vähemmällä. Että jos malttaa pikkusen odottaa, niin tässä voi hyvin lähteä vaikka lenkille tai keittää kahvit tai tehdä jotain muuta hetken aikaa. Täällä on nyt hapankaalit myssätty. Siihen meni tällä kertaa aika kauan. He selkeästi huomaa sen, kun tekee tälleen myöhemmin syksyllä näitä hapatuksia, niin näissä kasviksissa ei ole niin paljon nesteitä enää jäljellä. Saa tosissaan tehdä töitä. Mä käytän apuna ihan perunanuijaa, mutta suurimman homman mä teen ihan käsin. Miten mä nyt sanoisin, mä niin kuin hieran tota kaalia ihan kauhealla voimalla. Vähän kuin pesisin pyykkiin. Voi käyttää hanskoja, mutta mä oon yleensä tehnyt ihan vain puhtain käsin sen homman. Ja sitä joutuu tosissaan tekemään aika kauan. Että semmoinen pieni pyöräytys ei riitä. Tässä olisi ideaalitilanne se, että näistä kasviksista irtoisi niin paljon nestettä, että ei tarvi siihen lisätä sitten vettä, mutta katsotaan miten käy. Kyllähän siinä silleen kävi, että mä jouduin lisäämään näihin vähän nestettä, että kasvisten oma liemi ei riittänyt. Mä tein semmoisen 1,5% suolaliuoksen, jota lisäsin näiden tuohon päälle. Et mä ensin painelin nämä kasvikset tosi tiiviisti tonne ja sitten pidin huolen, että
siihen tuli sitten neste pinnalle. Tähän tarvii sitten vielä jonkunlaisen painon, joka pitää nämä kaalit täällä pohjalla. Mä käytän tämmöisiä feta-paketeista tämmöisiä verkkoja, mitkä mä oon leikannut ympyröiksi. Sitten toinen tapa on käyttää tämmöisiä vedellä täytettyjä pussukoita. Sitten myydään myös semmoisia hienoja lasipainoja, mutta mun mielestä se on vähän turhaa. Voi myös käyttää vaikka pestyjä ja keitettyjä kiviä. Tyylejä on monia. Nämä vois myös hapattaa jossain semmoisessa isossa hapatusastiassa. Mutta mä tykkään laittaa nämä tässä vaiheessa purkkiin sen takia, että mä näen sitten, että jos johonkin kehittyy hometta, niin mulla ei ole se koko satsi pilalla, vaan sitten vaan se yleensä se yksi purkki homehtuu. Mä pidän tässä vaiheessa kansia päällä. Ne kannit on kierretty kiinni, mutta ne ei ole niin kuin supertiiviisti. Ja nyt kun tämä hapattuminen tässä huoneenlämmössä käynnistyy, niin näitä joutuu aina välillä käydä vähän availemassa, että liikahappi pääsee pois ja nämä ihan kauheasti kuohu yli. Se vähän vaihtelee aina, että miten ärhäkkäästi nämä lähtee kuplimaan. Että joskus voi käydä niin, että sitä vettäkin pitää sitten parin päivän jälkeen lisäillä. Että tosiaan ne kaikki pysyisi pinnan alla. Se ei ole vaarallista, jos kehittyy semmoista, niin kuin, miten mä sanoisin, semmoista hentoa valkosta. Se on yleensä harmitonta hiivaa, mutta sitten jos alkaa tulee ihan semmoista niin kuin homeen näköistä sinertävää kasvustoa, niin ne on sitten valitettavasti pilalla, että ei tarvitse tai ei kannata lähteä riskeeraamaan niiden kanssa, vaan semmoiset purkit heittää sitten suoraan pois. Mulla ei ole usein käynyt niin, ehkä kerran, ja se johtuu ihan siitä, että mulla ei ollut noin kannet kauhean tiiviisti kiinni. Mutta aina se homehtumisen riski on olemassa, ja ehkä se oma nenä on paras mittari, että jos ne tuoksuu semmoiselle raikkaalle, vähän kirpeelle, hapattuneelle, niin silloin ne on ok. Ja sitten taas, jos niissä on jotain semmoista epämääräistä hajua, niin silloin se hapattuminen ei ole onnistunut. Mä pidän näitä nyt huoneenlämmössä. Mullahan tämä huoneenlämpö on tosi joustava käsite täällä mun mökissä, että se voi olla mitä tahansa 16 ja 22 välillä, mutta tälleen mä nyt yritän pitää täällä semmoista parikymmentä astetta, että tämä onnistuisi tämä hapattaminen. Semmoinen 4-7 päivää, se aina vähän vaihtelee, että miten olen tässä kotona näitä vahtimassa ja miltä se näyttää. Monesti on semmoisia ohjeita, missä käytetään sit useita eri lämpötiloja, mutta aika harvalla meillä on siihen mahdollisuus, että mä teen vaan tälleen kahdessa lämpötilassa. Ensin huoneen lämmössä pidän semmoisen ehkä 5 päivää ja sitten mä siirrän suoraan tonne mun kellariin. Mä katsoin eilen, että siellä kellarissa oli semmoiset alle 10 astetta, mitäköhän siellä oli, 7 astetta tai jotain semmoista, niin nämä menee sitten suoraan sinne. Ja nämä on syömisvalmiita semmoisen niin kuin ehkä parin viikon päästä siitä, kun ne on laittanut viileeseen. Voi alkaa heti syömään, mutta kyllä se maku vähän paranee, kun ne on saanut hetken olla sitten vielä siellä viileessä. Nämä säilyy, mulla on ainakin, en ole 12 kuukautta säilyttänyt, mutta ilmeisesti oman nenää apuna käyttäen, niin se 12 kuukauttakin on ihan ok aika. Jotkut kuulemma pakastaakin hapankaali, mä en ole sitä ikinä tehnyt. Et mä oon ehkä ajatellut, että mä saisin kaikki syötyä kevääseen mennessä, yleensä kyllä jo aikaisemmin, mutta siinä vaiheessa, kun mun kellarissa lähtee toi lämpötila nousee liian korkeaksi, niin haluan, että siellä on kaikki syöty. Toki voi sitten jääkaappiinkin niitä nostella, mutta ehkä mä nyt pyrin siihen, että semmoinen 5-6 kuukautta olisi nyt tässä syötävää. Kaalihan ei ole ainoa, mitä voi hapattaa. Mä tykkään hapattaa muitakin kasviksia. Mulla on tässä nyt papuja, vihreitä papuja, mausteita, sipulia. Ja sitten tässä on inkivääriä ja porkkanaa. Tää papusäilykö on tehty niin, että nämä on kiehautettu nuo pavut. Ja sitten taas tuossa porkkanahommassa on ihan raat porkkanat. Mä oon kokeillut myös tomaatteja.
kurpitsaa ja olikohan mulla kesäkurpitsaa, mutta mä oon huomannut, että noista pehmeistä kasviksista ei tule ehkä niin hyviä. Ei ole mun makuun, että niistä tulee vähän sellaisia lötkölimasia, että tämmöiset napakat kasvikset mun mielestä hapattuu mukavammin. Ja noissa on käytetty samalla lailla semmoista 1,5% suolalientä. Oon ehkä joskus tehnyt vähän vahvempaakin. Ja samaan tapaan on alussa painanut nämä kasvikset sinne liemeen ja sitten siirtänyt sen noin 5 päivän jälkeen viileeseen. Sen paino voi yleensä nostaa pois sit siinä vaiheessa, kun se hapattuminen on kunnolla lähtenyt käyntiin.